Hei, tämä on minun äänipäiväkirja. Tänään on 29. päivä 2025. Kello on 17.40. Minä olen matkalla töistä kotiin, odotan lossia. Minun nimi on Kira Boesen. Olen työnarkomaani ja uupunut, mutta suurimman osan ajasta ylivirittynyt ja innostunut työstäni, koska pidän siitä. Mä olen aloittamassa tässä ihmiskokeen. Mun taustani on se, että mä en osaa rajata omaa työtäni. Ja koska olen ammatiltani rehtori ja vastuussa ja johdan, niin kannan sitä vastuuta. Ja teen ympäripyöreätä päivää ja viikonloppuja, enkä laske tunteja. Ja sille on aina joku hyvä syy. Nyt tässä viimeisimmässä työpaikassa, missä minä olen ollut 2 vuotta, vähän reilu 2 vuotta, ja jossa aion olla myös tulevaisuudessa, haluan jatkaa täällä, niin olemme eläneet semmoisessa, tämä työpaikka, yhteisö on toipumassa kriisistä, joka on edeltänyt sitä minun tuloa, ja tämä on aiheuttanut sitten monenlaisia tsunameja, semmoisia jälkitsunameja. Muun muassa talous on ollut todella haastavaa nämä 2 vuotta ja tulee olemaan haastavaa vielä jatkossakin. On ollut tosi hyvä syy tehdä semmoinen ratkaisu, minkä mä sitten, paitsi että mä jatkuvasti huijaan itseäni näissä työaika-asioissa, niin tuossa vuosi sitten tilanne oli niin vakava, että minä päätin, että nyt minä en sitten laske ollenkaan minun työtunteja, vaan minä keskityn tämän talon pelastamiseen ja annan kaikkeni talolle. Ja mä onnistuin siinä. Mä onnistuin sillä tavalla, että näistä jälkitsunameista aiheutunut tosi rankka kassavaje meillä saatiin tasattua tuossa keväällä 2025. Ja hetken aikaa tuntui tosi ihanalle ja huojentavalle, ja minä ajattelin siinä vaiheessa, että nyt on varmaan semmoinen aika, että tulee helpommat ajat, ja minä voin ruveta tekemään töitä sillä tavalla, niin kuin normaalit ihmiset tekee töitä, että niillä on työaika. Ja minä opettelen pysymään siinä, piste. Nyt 58-vuotiaana minä opin tämän taidon. Sitten niin kävikin sillä tavalla, että tähän helpottavaan tilanteeseen alkoi kasaantua jälleen kas kummaa synkkiä pilviä taivaalle. Ja meille tuossa reilu kuukausi sitten valkeni, että meidän valtionosuudet tulee ensi vuonna tippumaan todella rankasti. Me olemme siis vapaan sivistystyön oppilaitos, kansanopisto, joka saa tekemästään työstä valtionosuutta. Ja se, että ne tippuu, niin se ei johdu pelkästään niin kuin siitä, mitä täällä on tapahtunut nyt 2 viimeisen vuoden aikana, vaan mitä täällä on tapahtunut sitä enemmänkin. Ja toisaalta se johtuu myös siitä, että meidän nykyinen hallitus leikkaa kotoutumiskoulutuksesta koko ajan joka vuosi enemmän ja enemmän, joka sitten vaikeuttaa meidän sitä työtä tekevien tahojen rahoituksia aika rankasti. Ja se, miksi siihen vaikuttaa ne aikaisemmat asiat, on se, että vapaan sivistystyön rahoitusmalli on sillä tavalla jännä, että se kulkee jälkijunassa, että vaikka me ollaan nyt 2 vuoden ajan tässä lisätty annettua opetusta ja se on kasvavaan suuntaan, niin kuin pitää ollakin, mistä me ollaan tosi ylpeitä, niin meidän rahoitus on mennyt niin kuin päinvastaiseen suuntaan. Eli samalla kun meidän rahoitus on pienentynyt, niin meidän toiminta on lisääntynyt. No senhän pitäisi sitten jossain vaiheessa tietysti kääntyä toisenkin suuntaan, mutta nyt vielä se ei sitä tee ja edessä on raskaita aikoja. Kun mä tätä tässä jonkun aikaa olen miettinyt, muutamia viikkoja, niin siellä ensimmäisenä on ollut sitten se, että me joudumme lomauttamaan tässä loppuvuodesta ihmisiä. Ja ensi vuoden se talous näyttää semmoiselle, että me joudutaan tekemään ehkä aika rankkojakin sopeutuskeinoja. Me ollaan pieni työyhteisö, niin sitten pahimmillaan se voi tarkoittaa, että joku ihminen joudutaan irtisanomaan tai sitten muuttamaan
osa-aikaiseksi joitakin työsuhteita ja lomautuksia tullaan varmaan myös jatkamaan. Ja näitähän tietoja ei ole tietenkään kiva antaa. Mutta näillä mennään ja ajat on rankat kaikkialla. Kovasti tulee uutisista tietoa siitä, että ihmisiä irtisanotaan, isoja määriä ihmisiä irtisanotaan ja työttömyys kasvaa. Mutta me yritetään pitää nyt kiinni tässä, mutta siis palatakseni tähän minun ihmiskokeeseen, niin mä päädyin sitten miettimään tätä loppuvuotta nyt ensiksi. Ja sitten mä sain ajatuksen, että jos minut lomautetaan 50% marras-joulukuussa, niin meillähän tulee siitä kaikkein suurimmat säästöt. Koska minä nautin kaikkein korkeinta palkkaa talossa, niin myöskin säästöt on sitten suuremmat. Ja ensiksi se oli mulle itselleni semmoinen heitto. Ja sitten mä rupesin kuitenkin leikittelemään sillä ajatuksella, että kuinka kummassa tämmöinen voisi olla mahdollista. Että minun työhistoriallani oleva ihminen, joka tekee koko ajan vähintään 150% työaikaa ja ei ole koskaan osannut asettaa rajoja itselleen, niin kuinka voisi olla mahdollista, että tämmöinen henkilö yhtäkkiä tekisi 50% työaikaa. Siis ainahan on mahdollista se, että huijaa itseään, ottaa lomautuksen ja sitten jatkaa samalla tavalla kuin aina ennenkin. Mutta sen verran mä olen oppinut mun aikaisemmista burnoutista 15 vuotta sitten, että sitä korttia en aio kääntää. Mutta mä rupesin leikittelemään sillä ajatuksilla, että mitä minun tulisi tehdä, että minun 150% työaikani muuttuisi 50% työajaksi, jolloin olisi mahdollista toteuttaa tämä 50% lomautus. Ja siitä tulikin aika mielenkiintoinen ajatusmatka, kun mä rupesin erittelemään asioita, mitkä minun pitää tehdä, mitkä pitää toteutua ja miksi ja miten minun pitää saada henkilökunta mukaan tähän. Ja loppujen lopuksi mä olin innoissani semmoisesta mahdollisuudesta, minkä tämmöinen tapaus voisi minulle antaa. Eli minä, jo kaikki terapiat käynyt ihminen, osasin tehdä tämän terapiassa neuvotun ajattelumallin, että jos on oikein jotain pahaa, niin mitä hyvää siitä voisi seurata tai mitä hyvää se voisi antaa. Ja minä käänsin tämän sitten muutaman viikon ajatteluprosessin aikana sellaiseksi, että tässä on minun mahdollisuus. Minun mahdollisuuteni on tehdä nyt täydellinen remontti minun työkulttuurissa, omassa työkulttuurissani ja sitten yhdessä myös henkilöstön kanssa niin kuin siinä työkulttuurissa, mikä meillä talossa on ja siinä roolissa, mikä minulla on siinä, jolla minä pääsisin vaikuttamaan minun omaan työhygieniaani niin, että minä ehkä jaksaisin myös eläkeikään asti tätä työtä, koska minun on pakko myöntää, että kyllä minusta välillä tuntuu siltä, että en ole ihan varma jaksanko, koska jos tahti on tämä ja joka vuosi tulee 1 vuosi lisää ikää, niin rankemmaksi käy ja olen semmoisessa oravan pyörässä, että saan tehdä työtä, mistä pidän, mutta oma elämä jää aika lailla taka-alalle. Kaiken ajattelun jälkeen minä sitten avasin näitä ajatuksia hallituksen puheenjohtajille ja meidän kehityspäällikölle, joka on mun työpari. Ja arvasinkin, että ensiksi sieltä tulee täystyrmäys ja semmoinen, että miten tämä voi olla mahdollista ja tämä ei ole oikein. Mutta sitten erinäisten keskustelujen jälkeen niin olen saanut heidät ymmärtämään, että tämä on nyt kuitenkin minun oma valinta ja itsekäs teko. Tämä ei ole nyt sitä, että minä haluan olla liiallisen lojaali työpaikallani ja talolleni ja että minä haluan marttyyrin kruunun itselleni, että minä haluan saada muut tuntemaan itsensä syylliseksi tai mitään muuta sellaista, vaan että kaiken ajatteluprosessin jälkeen tämä on minun oma projekti, jossa minä haluan oppia jotain uutta ja oppia tekemään työtä toisella tavalla ja oman työaikani rajaamaan
jakamaan vastuuta muille ja monta muuta asiaa, mitä olen tavoitteeksi tässä listannut. Ja nyt jos täältä taustalta kuuluu tämmönen hurina, niin se johtuu siitä, että mä ajoin juuri lossiin. Mun työmatkaani kuuluu lossimatka. Mä rakastan tätä lossimatkaa aina. Mennen tullen. Niin tää saattaa kuulostaa nyt siltä, että mä oon kauhean rikas, että mun ei tarvi ajatella taloutta, että mä voin tehdä tämmöisiä päätöksiä, mutta se ei pidä paikkaansa, vaan että niin totta kai mun on pitänyt myös selvittää mun loppuvuoden verotus, saada alennettua veroprosenttia, sitten tietenkin mun kassa-asiat ja sitten mun on pitänyt ottaa yhteyttä pankkiin, että me saataisiin meidän asuntolainaan lyhennysvapaita kuukausia. Eli tehdä myös tämmöisiä erinäisiä taloudellisia järjestelyjä, jotta tämä 2 kuukautta on mahdollista. Mutta onneksi mun tilanne on nyt tällä hetkellä se, tai meidän tilanne, että me voidaan tehdä tämmöiset väliaikaisjärjestelyt. Niin voin sitten niin kuin keskittyä tähän mun ihmiskokeeseen ja projektiin, jonka takia haluan alkaa pitää myös tätä päiväkirjaa. Mä en ole siis en koskaan osannut pitää päiväkirjaa, en ääni enkä kirjoitettua ja en tiedä. Mun mielestä se on jotenkin tosi noloa, mutta se on asia, mihin mä en osaa keskittyä. Ja nyt mä yritän tämän äänipäiväkirjan avulla pitää itseni kartalla siitä, että mitä mulle tässä tapahtuu ja mitä mä opin. Ja tänään koitti se päivä, että mä kerroin meidän henkilökunnalle ja mä sain kaikki paikalle yhtä aikaa ja mä kerroin heille ja tämän tilanteen ja pyysin heidät apuun ja sain muutamia hyviä kommentteja, kiitosta, kannustusta, muutama hyvä kysymys, lyhyt tiedotustilaisuus oli se varmaan herättää ajatuksia. Yritin painottaa myös henkilökunnalle sitä, että tämä on mun itsekäs valinta enemmän kuin että mä tässä nyt haen jotain sankarin roolia opiston pelastajana, koska ei se mun palkka kuitenkaan niin iso ole, että opisto sillä pelastuu. Mutta ehkä se voi auttaa siihen, että minä ja me kaikki muut opitaan työkulttuurimme asioita, että me jaksetaan paremmin sitten tulevaisuudessa. Mä valmistauduin tähän henkilökunnalle asian ilmoittamiseen pari päivää ja nyt oikeastaan se kova into ja semmoinen halu tarttua tähän projektiin, niin se ei ole hävinnyt minnekään, mutta nyt mä haluan tässä kohtaa panna muistiin sen, että mut on vallannut aivan käsittämätön uupumus. Mä en tiedä, mistä tää uupumus tulee. Välillä mä ajattelen, että mä oon tulossa kipeäksi. Mutta mä tunnistan tässä nyt jonkun semmosen irtipäästämisen tunteen ja semmosen pitkän kannattelun. Ja se herättää musta tosi ristiriitaisia asioita, koska mä en voi, tästä tilanteesta ei pääse pois. Tästä ei niin kuin hankalasta tilanteesta ja taloustilanteesta ja haasteista, niin enhän mä niistä pääse pois. Ne ongelmat ja haasteet on koko ajan. Ja mun aivot ei vielä osaa jotenkin muodostaa sellaista mallia, että niihin asioihin paneudutaan työajan verran, joka mulla tulee nyt olemaan todella radikaalisti pienempi. Ja sitten vaikka niihin ei paneudu 24/7, niin se ei tarkoita sitä, että asiat tulisi huonommin hoidetuiksi. Eli mä en vielä osaa, mun järki sanoo, että mun ei tarvitse tehdä
koko ajan, jotta asiat onnistuu. Mun järki sanoo sen, mutta mun mieli ei jotenkin osaa nyt sitä vielä hahmottaa. Ja jostain tästä sekamelskasta nousee valtava uupumuksen tunne ja samalla semmoinen pieni hätä siitä, että mitä tämä uupumus tarkoittaa. Että enhän minä nyt vain ole niin kuin menettämässä omaa työtarmoani, että olenko minä ollut niin kuormittunut, että mä oon niin kuilun reunalla, että kun mä sanon ääneen, että mä vähennän mun työaikaa, niin mä humpsahdan sinne ihan kokonaan. Eli pelkään joutuvani sairaslomalle. Halusin tämän itselleni tähän tunnustaa ja nyt katson päivän kerrallaan ja tämmöiset ajatukset tänään. Moikka!